niin, tervetuloa mukaan Massika 61 pelivideoiden pariin. Ja seuraavana vuorossa on Conan Exiles pelistä 49. osa, video numero 1984, ulkona on 25 pakkasta ja kylmä tuntuu, mutta ei anneta se häiritä. Lauantaina 2.2. julkaisupäivä, ja nythän olen siirtynyt semmoiseen uuteen systeemiin, jossa on kahden viikon jaksolle laitettu 42 videota ja siitä sitten joka viikolle 21 videota, kaksi viikon jaksoalueella, ja siitä julkaisin niin monta videota kuin ehdin, jossa sitten jää julkaisematta, siirrän seuraavalle kahden viikon jaksolle niitä julkaisemattomia videoita. Nyt tehdään niin, ja sitten ei voi jäädä jälkeen, koska sitten jälkeen jääneet siirretään seuraavalle kahden viikon jaksolle. Aina jälkeen jääneet siirretään niin, että ei tule semmoisia jälkeen jäämisiä, jos ei tule stressi sitten painaa, että voi kun jäi jälkeen. Mulla jäi kuusi videon jälkeen, viimeinen olisi ollut Subnautica 23. päivä, ja sen takia muutin nuo systeemit sitten tämmöisiksi. No, Conan Exiles nyt ei siis ole mahdollisuus tehdä tavallaan jälkeen ollenkaan. Ainakin mä en usko, että mä 42 video tästä tein kahdessa viikossa. Joku video aina jää tekemättä, ja ne, jotka jää tekemättä, niin siirret sitten uudelle. Ja otan sitten työlistaa lisää täydettä, että seuraava julkaistujen tilalle. Siis ei teen kyllä, mutta julkaistujen tilalle siis. No niin, Conan Exiles 49. osa ja pitkä tunti 20 minuutin video tänään tästä pelistä. Ja tässä on tässä kaksi peliä tänään pelannut. Colores Valle on varmasti 17 pelin ja Visi Planeetin kalastuspelin tätä videota ennen. Ja nyt sitten kolmantena videona siis tänään tässä on tämä Conan Exilesin 49. osa. Ja tämä niin kuin sanottu, niin tässähän tulee sitten, tämä on tuo kahdes päivä. Tässä menee vähän aikaa ilmeisesti, kai se sieltä kohta tulee. Joo, kahdes päivä helmikuuta 49. osa ja sitten 50. osa tulisi niin kuin 10. päivä helmikuuta. Tavoitteena, että ei ole nyt se, että ne välttämättä silloin tulee. Ne voi tulla aikaisemminkin julkaista ne ihan tilanteen mukaan, että mikä on milloinkin sopivasti aikaa julkaisuun. Siihen, mikä aikaisemmin jäätiin, ja rakennetaan niitä rakennuksia. Nyt olisi tarkoitus niitä, kun siellä on niitä mustia, niitä dinosauruksen tai semmoisia kaulusliskon näköisiä mustia, vaikeita vastustajan näköisiä siellä vuoren rinteellä. Me ei päästy huipulle asti katsoa, mikä avara näkyy, että sieltä olisi aukennut. Siellä on semmoisia hämähäkkiä jossain suunnalla ja semmoisia alueita, en tiedä. Siinä oli semmoisia mustia, ne on hankalia vastustajia siellä, kun katsottiin siellä, että ei tarvitse olla oikein nyt sinne oivallista lähteä sinne vuoristoon tällä hetkellä, että ne nykyisiä on kokeillut, mutta tulihan nähtyä ainakin se, ja se siellä, ja sitten siinä on se yksi hyenakin siinä kallion kielekkeellä, että sen eliminoimiseksi olisi se mahdollinen varmaan tuhota, kun meni sen tappamaan siitä ja pani siihen kallion kielekkeelle yhden tommosen paasen, niin sitten varmaan se hyönä katoisi siitä sitten. En tiedä, voi olla. Jos se menee niinku se olisi silleen niinku muualla on toiminut. Ei se ainakaan se perhe näyttänyt enää olevan siellä, mikä oli siinä raadovuona, kun siihen laitoin sen yhden paasen, mutta se ei riittänyt sinne kallion kielekke hyönälle saakka. Mennä sinne vuoristoon, aletaan sinne niitä keräämään ja sitä kiveä lisää ja muuria tekemään, ja yritetään päästä molempiin suuntiin eteenpäin sieltä reunoja pitkin, niitä joenrantoja pitkin, jokea pitkin pohjoiseen, mutta siellä on niitä krokotiilia, niin niiden eliminoimme. Sitten mennään tätäkin periaatteessa, että tukikohtaa me rakentaa, tämä vähän nykii varmaan alussa, mutta en tiedä, pitäisikö meidän lähteä tuolta pohjoisessa
Mä en tiedä mitä mulla on tässä niinku toi vesistö tuolla. Täällähän on tää kalastuspaikka mulla täällä. Mä en tiedä saanko mä, saisinko mä ton kalastus ton toisen merran tuolla tuhottua. Täällä on tää toinen, tästä ei pääse. Saaton tentää tonne. Mitä ton tekee? Miksi tuhosi se? Kyllä. Oikeastaan mä niin välittäis näitä. Täällä on paljon enemmän kaloja. Mulla on niitä kalastusmertoja tuolla ulkopuolella. Ruokaa on niin paljon, että lähdän tän kiitos tuhoon. Mä oikeastaan tarvin noita ollenkaan. Mä tarvin laittaa tän kiveä täyteen. Ja mulla on nimittäin niin paljon ruokaa, eli paehtuu. Ja sitten mulla on tuolla niin kalastusmerkoja lisää. Niin niitä on aika helppo tehdä. Jos nälkä kurnii mahassa, niin pannaan tää tänne. Ja vähän eri paikkaa näitä tähän. Toi varmaan on valmis kala vai? Tää raaka. Se on kiihtyksi. Joo, antaa mennä tälleen. Tuot voitais laittaa 10 tonne vaikka ne pikkuja lisää. No me laitetaan se siihen käymään, ei mä kannata sitä keräällä sieltä. Mut ne ruoka pahis. Oho. Tämähän on hankala tilanne, kun meillä ruokaa nyt lähes pyöräis toi, ei toi tosta pois. Tonen. Joo, ei tässä varmaan tarvi niitä enempää. Mennään tonne. Tääkin täytyy saada valmiiksi tää rakennus. Saatais tää katto tähän, ettei tää, että se hiakka myrsky pääsis tänne niin kuin meikin. No ovekin ottaa ovekin. Niin, tuolla on niitä siellä rinteessä niitä mustia, niin mä ajattelin, että pitäisikö meidän yrittää tätä reunaa tonne. Tuolla tossa on krokotiilia, mutta mehän päästäis rakentamaan sit reunusta, niin otetaan noin kivet tosta messiin ja ketään murisee. No joku vaan murisee, muuten vaan. Ääne kuuluu kantaa pitkältä hyvin. Nää hakkaa tossa, ei oo mitään oikeestaan vaaraa meillä nykyään tässä näin reunassa. Otetaan näitä tästä, ne on aika turvallinen. Me ollaan turvattu aika hyvin tää alue. Se on ihan hyvä, että turvaa, koska krokotiilialueelle ei viitti mennä, siellä on tuolla alhainen krokotiilialue. Tuolla alhana on niitä krokotiilia, mä voin tästä. Tuolla on alhana. Tuolla on noitten puitten takana krokotiilialue. Tuolla on paasia tuolla. Katsoo, että vähän ettei mene liian pitkälle, ettei ole mikään rokotiili ala aktivoitumaan. Kuuluu noi rokotiilit ja ääni kun murisee. Meillä tarpeeksi puuta. Mennään tonne väliin.
Tässä mä, tässä mä niinku tykkään kiipää tänne ylös. Se olisi kyllä hyvä vetää tohon kiinni. Mut en mä usko, että siellä mitään on oikeestaan. Mikä täällä oli? Se on nyt ton niin, siellä voitais tehdä. Mä en tiedä, tarvitaanko me oikeestaan tohon no, tota ollenkaan käytävää. Riittää, kun mä syväisin kiipeä siitä myös. No joo. Tarviinko mä olla, mitä mä rakentaisin tänne? Voisin laittaa noitakin ihan vaan. Noita 5 kappaletta noita tonne. Kokeillaan tätä, kun enää mennä tuosta alaspäin. Mä en usko, että mun kimppuu tää mikään hyökkää. Jos hyökkää, niin tehdään sitten. Periaatteessa kävellä tää päällystää pitkin. Ennen. No, en tiedä. Onko mulla mitään, minkälainen tilanne mulla kiveä on? No, oikeastaan se on toi kivi, josta mulla on pula. Mulla voitais hakkaa tuolta, mutta mä menen tänne. Mä oikeastaan tonne haluan lähteä. Hakataan te näitä. Nykyään mä oon ostanut, niin paljon meni aikaa tossa, kun korjaa sitä, että saadaan heti jatkaa. Lähtee pois täältä. Noin. Korttikottasta nyt ei välitetä. Eikö me tonne vuoren kuikuun rinteellä enää haluta nyt mennä? Tässä video on mennyt. Kyllä siellä on ne. Mä tiedän mitä niitä pitäisi tehdä. Kyllä me ehditään niitä miettiä myöhemminkin. Hyvänä pitäisi linnoilla. Se iso tota krokotiili liikahtanutkaan. Mä nyt jousu ammuin sitä. Ei se liikkunutkaan, mutta nää pienet lähtee. No joo, taas hajosi. Sanoin aikoina jossain videossa, että kannattaa mennä tuonne Lammen rannaan. Siellä on hyvä turva paikka mennä tekemään mökkiä. Joo, hyvä paikka. 4 krokotiilia siellä. Ai tässäkin on kiveä. Rauhoitetaan, niin saadaan toi stamina takaisin. Nyt mennään tänne. No niin, mennään tänne päin. Katsotaan, saataisiko me tota... Meillä on tommonen tukikohta tuo toiseen rannaan. Siinä oli aikaisemmin krokotiili. Nyt otetaan tästä, kun noin pois tuota. No, me ollaan saatu yksi rauta. Otetaan tommosia 10. Voitaisiin ottaa vettä periaatteessa siihen. Ota tonne. No niin, tämmöistä tää on. Mä en tiedä
aina kuulu tuolla. Onks aurinko laskemas? Ilmeisesti tää alkaa ilta tulemaan. Ehkä meillä on aika mennä. Ilta auringos on. Mennämme tänne. Tänne kotosalle. No niin, oli kiinni. Voi pudottautua alas. Aika on. Tässä ei oo kiva, jos tuolta tulisi joku nappais tytön. Sen takia tiedä oikein näistä, että autiomaassa on semmosia lintuja, jotka saattaa nappaa. Ehkä sen kanssa pystyy taistelemaan niitä vastaan. Näitäkin näyttäisi olevan 4. Mitäs tää tekee noin puutilanne? Toi nyt kiveä on aika paljon. Koska voitais varmaan mitata tästä puolet näistä kivistä tonne. Oikeastaan pitäisikö tää olla silleen, että nää kuivat puut olis vaikka tuolla yläreunassa ja nää toiset olis vaikka tää sitten. Panisiko ne tonne puolelle nää? Toiset olis vaikka tällä puolella. Mitä se näyttäisi? Ne menee tolleen. En tiedä. Tässä on kuivipuilla varmaan oma laatikko ihan. Tonne pannaan noin. Joo, mennään sitten tekee missä se meidän tuolahan toi on. Tänne laitetaan nämä. Noin. Mennään katsomaan mitä meidän ruokapuolelle kuuluu. Siinä on tommosia täällä. Ne on tommosia ja tommosia. Okei, mennään sitten taas tänne. Meillä mennään tänne. Mennään seisotaan tästä. Noin, saadaan vesi täyteen. Tähän noin tekee tuon se kipolentia, ei tekeekö mitään, mutta on vaan otettu. Onks meillä tänne mitään laittaa? Kornin hammas. Tästä on noitahan täällä on. Otetaan ne tonne ne pikhorit. Täällä on näitä. Täällä on se mehiläisiäkin saatu, mitä niilläkin tehdään. Ehkä niitä olis jotain. Pystyisikö niistä kuningatarmehiläisistä kasvattaa jotain? Meillä on noita pikkuja. No joo, tää alkaa olemaan se. Tää on toi päälle toi. Tietynlainen turva. Tää on noita uskapoita noita. Kala alkaa olemaan niin paljon jo, ettei tästä kaloja oikee noin niin. Haluaa turvallisen paikan, niin kiipee tähän päälle. Panee ton talon tähän, niin. Tässä on aika turvallinen paikka, kun on tässä niinku
täällä, mutta me odotellaan tässä yötä ja tässä tarvitaan tällä kohta sammuu toi. Tää sammuu toi meidän tuli. Vaihdetaan tohon toiseen tulee. Mä tässä käyn vähän tauolle. Tulin kohta takaisin, vartutaan tuota päivää tuossa pelissä. Kerrallaan siellä näyttäisi valostuvan tää. Kyllähän siellä vielä näyttää olevan siellä pelissä ja siellä se vähän kerrallaan valostuu tuonne alastosta. Sieltä se kevät päivä tulossa taas. Vähän kerrallaan mennään katsomaan, olisiko tässä. Tuossa me otetaan noin kaksi tuommoista, me tarvitaan. Tarvitaan muuta, koska me tarvitaan niitä. Plaksit, sitähän me tässä tehdään. Olisi 15, meillä olisi kaksi vaihtoehtoa, joko me hankitaan se armorin parantaminen. Voidaan melkein laittaa tämän tuonne takaisin. Poltetaan tuo 17 loppuun nyt tossa ja otetaan tuo kutonen tosta pois tuonne. Tää loppuu tää näin tässä kokonaan. Niin tolleen päitymiseen. Saadaan tota se siitä sieltä korjaantumaan sinne. No niin, sieltähän se päivä vähitellen sarastaa. Pitäisköhän meidän mennä tuonne pohjoiseen päin tästä. Voitais mennä siellä käymään. Onks meillä mitään muuta täällä? Ei nyt oikeastaan sanottava. Käydään täällä. Täällä eteläiseen puoleen. Sarastaa sieltä. Se on sen takia tää alla, että jos sieltä hyökkää joku ylhäältäpäin, niin ei nyt yleensä ole kyllä taistelua sitten. Että tuolla en tiedä, siellä on tommonen kylä tossa noin, tossa kohdi, niin se näyttää. Tuolla noin on kylä, tuolla noin näkyy tänne, tossa tasanteelle. Sinne ei oikein huvita mennä kyläläisten kanssa tappelemaan. Tuolla on sitten jotain tulevaa, tuollainen paasi tuolla. No vuoristot on vähän ja tuolla on joku tuollainen reunamerkki tuolla noin mäen päällä. Joo, en tiedä mitä tuolla on. Tuolla, mitä tuolla tasanteen päälläkin on, että en tiedä. Tarkoitus olisi nyt sitten jatkaa tuota noin. Tästä näin. Tässähän on tää saaren ympäröiminen, se on yksi ollut kans, että pääsisikö sitä. Käydään nyt täällä väliin, täällä on paljon käyty. Ollaan me tästä saatu tonne noita kivipaasia tehtyä tonne, mutta tonne jonkun verran olen tonne päin saanut kivipaasia tehtyä, mutta mä en tiedä. Mun mielestä niitä törkkiä on siellä. Tiedän, sinne olen saanut tota kivipaasia. Mä en tiedä, kuinka pitkä on tonne päin pääsen menemään, ettei siellä ole nyt. Mä veikkaan, että tuolla on vielä niitä tyyppejä. Nyt ennen tästä on aamu. Aamu pitäisi olla vasta. Aamu vasta sarastaa, niin. Mikä se on tulos vasta se päivä tänne.
saat tota. Jotain kiveä, rautaa ollut tai laahana, mutta... Tässähän on, kun menee tähän reunaan tänne päin, menee tähän reunaan, niin kohta näkyy rokotiili. Tuolla on rokotiili. Tuolla on iso rokotiili, että on kyläläisten vieressä. Syökö se kyläläiset? Tonne ei vitti paljon mennä. No, eikä sieltä on varmaan tarvetta sinne päin mennäkään. Toihan on saari tossa noin toi. Toi jättiläisen ympäri. Tiedä sitten saisiko sen tota noin sen vallattua siellä, mut siinäkin täytyisi olla. Onko siellä kylää tuolla päässä, sitä mä en tiedä. Mitähän sinne ei pääse, jos siellä on kylä. Mä olen ihmisten onnistunut tappuun altaan nyt. Onko tää vielä mitään? Tuntas kyllä näyttäis mitään olevan tossa kohdi. Mä en tiedä, kun ei välttämättä näy kaikki, että onko siellä niitä. Nykyisemminhän tässä oli enemmän, mutta mehän voidaan yrittää tästä nyt, tästä yötä. Pitäisiköhän mun tehdä tohon? Se on pitäisi siis se, että mä en tonne päin periaatteessa muutenkaan pääse. Mä voin tietysti tehdä tuohon vielä tuohon. Niin, mä tarvitsin periaatteessa niitä, montas mä saan nyt 3. Mä teen tähän kutosella yhden tuohon, noin tommosen. Se on nyt helpompi kävellä tästä, kun siinä on toi. Jos mä otan riskiä, menen tonne. Tapellaan sitten. Ja yhtään onko täällä nyt ketään. Pitäis mun mennä vaan. Otan ton 4. Mä voin kattoo tässä. Enpä näy ketään on. Kattokaa, siellä on. Siellä on yksi tyyppi tuolla. Se on 2 tyyppiä noita. Keskikokoisia. Kyllä se vaan on saanut noita vallattua ton, laitetaan tonne tommonen, siellä oli näemmä semmosia. Saadaan noi alueet tuot tuhottua, no ei se mitään, otetaan näitä tästä. Siellä olevan, kun meni vaan tarpeeksi pitkälle. Sitten jos on joku kylä, niin en tiedä miten sen saisi. Saisiko se jollain esimerkiksi palisadella aidalla ympyröitä? Yeah.
Miksi tää onnistuu? Miksi ei se onnistu? Ei halua huntaa. Miksi ei se onnistu toi? Siellä kuitenkin ne kirviet. En pysty tuolla nelosen tappamaan, niin sitä yksi tulee, mutta tuosta tulee kaksi. En tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Pitäisikö mun kiipeä vaikka tän päälle, ettei se tästä. Tässä on vähän turvallisempi olla täällä. Mä en tiedä, niin. No, pitäis mennä tonne päitenkin, mutta on mun 25 nuolta. Saisinhan mä sen nuoliin tietysti siihen viereen sen tulemaan. Mutta mun pitäis ne molemmat tappaa. No, mun pitäis tehdä noita vaikka 4 lisää. Ja on aika paljon. No, menee vähän vähemmäs, kun mä laitan näitä. Mutta mä voisin tietysti tehdä nuolen tunne. Muualta. Se ei periaatteessa, kyllähän mä pääsen sinne. Mennään kokeillaan nyt päästä. Jos mä onnistuisin tappamaan, voisin heittää sinne tommosen paasen tonne. Tossa ei kyllä ole oikein. Mun täytyis tonne viereen mennä ja sieltä ampua ja sitten mennä vähemmäksi. Mut jos siellä makaa joku iso hirviö, niin sitten mä en... Mun nuolet on vähis kyllä sitten. Tästä näin. On se kyllä vähän matkaa tonne. Saisiko sen tulee tänne? Jos se tulisi tänne ampumalle, voisin kokeilla. Se on vaikea, kun on kaukana. Kokeillaan tuossa. Nyt se tuli. Oi, tulee molemmat. Nyt kohta lähtevät. Nyt tulkaa vaan. Tulkaa siihen vaan. Tulkaa. Kyllä mä voin... Tulkaa siihen, ettei tänne varmaan kuultu. Tää sitten on. Tää tuottaa nelonen, koska mä en tiedä. Mikä hirviä tää tulee. Tässäkö ne oli? Tehdään tähän kutosella. Onko tuo päällä jotain vielä? Riski nyt. Lisää kiinni hirviöitä. Otetaan lähteä. Heippa! Mentiin. Täällä voi tulla lisää hirviöitä täältä. Mennään tähän asti vaan. Nyt voidaan hakkaa ykkösellä. Mä menen vasta sitten tonne, kun mä oon saanut nää aukeeksi tän maisema. Mä uskon, että siihen enää tulee uudelleen ne takaisin. Noi kivet tuhoa niitten alueet. Hyvin noin kivet tuhonnut.
katon alla. Oli vitti, jos täällä krokotiilit. No joo, eiköhän aika tyhjäksi on mennyt maisema. Niin kuin pitää ollakin, tää on tosi hyvä asia, että tää on näin tyhjä. Pystyisinkö mä tekemään? Ei se mitään haittaisi, vaikka siihen ei pitäisi. Niin, mutta nehän voi tulla niin kuin. Nepalilla on saatu tonne päin. Saatiin, mitä en tiedä, mitä tuo on, onko siellä. Olisi kiva päästä tonne päin. Mä menen tohon vaikka siis ton päälle. Ton. Näkeekö tää ton krokotiilin tuolla toiseen rannaan? Tonne rannalle. Sehän voisi nähdä tuolla. Mennä tuohon. Mehän voidaan mennä varmaan ton päälle. Tän päälle tässä. Näkeekö tuolla krokotiilin tuo? Ollaan sen verran kaukana tai rannasta. Tuohon täytyy saada vähemmäksi kivipaasi, että näkisi tuonne reunaa. On niin kaukana, että mitäs tuolla edespäin? No, siellä on joku silta. Kattokaa, tuo menee joen yli silta. Ja siellä vaan kylää tuo. Kattokaa tuolla. Päästäänkö me edes tuonne päin? Siellä on niinku kylä. Sillan päällä on kylä. Ei itse. Onko tuossa joku maasilta? Tuommoinen yli menee. Ja onko siellä joku kylä tuossa päällä? Se vielä puuttuu. Eihän se pääse edes läpi. Jos tuolla on joku kylä tuossa sillan päällä, niin mistä me päästään sinne? Sehän estää koko meidän liikkeen. Tuossa niinku olisi niinku joku silta. On vaikeeks. Eikö me päästä tonne päin? Tuossa on niinku joku silta. Katsotaan mapista, mikä siinä on. Mikä tää on tässä? Onko tässä joku silta? Tässä? Vai onko se tässä kohdin? Kattokaa, se menee tälle, että jos me tuot reunaa pitkin mennään tänne, niin me ei ehkä päästä sieltä, kun me tosta meinattiin mennä reunaa tonne. Pitäisikö meillä tätä toista reunaa lähteä tästä, niin kun menee toista reunaa tuot puoleen? Sekin on vähän hankala, kun tuota lähtee menemään, kun siellä on se kylä. Jos tästä pääsisi suoraan tonne tehtyä joku sillan, tästä pystyisi menemään suoraan tätä pitkin, tätä harjonnetta pitkin, niin voisi olla parempi idea. Tämähän menee jännäksi. Mitäs me saadaan toi ilmä? Onks meillä niin paljon kiveä, että me saatais pari tommosta kiveä tossa tehtyä? Ei oo kiveä 3-5, ei saada. Olisin tehnyt tohon reunaa. No ei voi ottaa pois, tuolla olisi kyllä kiveä hakattavaksi. En me varmaan pystytä tekemään, mutta täytyy lähteä muualle hakemaan se kiveä. Tuossa olisi jotain hakattavaa. On varmaan justiin tullut tää. Mitä toi on? Jänis. Varmaan niin paljon saa kiveä, kun tarvisi. Miten se riskillä mennä tonne päin? Että jos mä menen tonne päin, kun toivoo, että jos sieltä tulee, niin täytyy mennä tohon vaan kiipeä sitten huipun päälle.
ne aseet tietysti vielä. Kaapeli lähtee tonne nyt. Jos mun laittaa tuolta ottaa tuolta. Tää on nahkat ja kaikki mukana. Kaks saatais tosta. Meillä. Tää on nyt tota vettä tuolla. Tuoraa vähän sen. Syökää vähän sen. Se ei ole nälkä kuulunut mahassa, että se on huono juttu. Mennään katsomaan, onko tää riskaapeli lähtee tänne. Voi tiedä, mitä täällä on. Tohon kutonen. Lähetään pois täältä. Annetaan nää olla. Palataan takaisin myöhemmin. En tiedä. Mieli tekisi päästä tonne päähän asti, mutta... No, mitä se menee päähän? Miksi ei se ota sitä? Kiveä nyt ihan ehdottomasti kenen saatais. Miks tää on niin vaikeeta? Ei se vaan anna tuota kautta. Riskaapeli, mene nyt tästä. Tuohon ranta kiveä tuohon. Ja me laitetaan vaan tommosen siihen. Onks tuolla mitään tuolla esimerkiksi? Onks täällä tuolla tuolla lähtee? Sitten taas se on vähän semmoista, että jos täällä on joku, niin päästään tuonne eteen, kun nyt on kyllä tänne. Tää, että puhutaan taistelemaan. Jumma kautta. Se on kyläläisiä, minä pois. Mä tulen perässä. Se oli kyläläisiä. Mitä se tää? Siellä kaksi äijää seisoo, ne ei huomannut mua. Mennään pois. Täällä ei ollutkaan hyvä olla ennen kuin nää häviää tää maisema tyhjäksi. Katsotaan sitten tilanne uudelleen. Juostaa pois tää. Siellä oli kaksi äijää seisoo siellä. Ne ei huomannut mua. Ne on arvaan lähtenyt perään, jos ne olisi huomannut. Totta vähän rauhallisemmin haratoi. Oho. Siirretään ylös. Siellä päässä oli kylä. Ei siitä kuljetakaan niin vaan läpi tosta. Kyllä nekin voi tappaa, en mä sit saa, mut miten sen saisi eliminoitua sen kylän, ettei ne spapnaisi uusia sinne tilalle.
se pitäisi joku palisadeaita vetää ympäri, että ne jäi sinne vangiksi, että joku semmoinen häkki niille kehittää. Joku idea pitäisi saada, että saisi eliminoitua niiden liikkumisen, että ne pääsisi kävelee ohi, mutta ne olisi siellä huutamassa, että ei päästä pois. Mitä vangita jotenkin mistään. No, tuli pahaa käyttöä ihmettelemästä sielläkin. Siellä oli kyläs pari tyyppiä. Ei kyllä huvita, tossa on ihan tarpeeksi. Toi ei ole tommonen kylä, tai en tiedä. Toi on tommonen, toi on näitä alkuasukkaat. Toi on housut jalastolle. Se on yksinään, siinä ei ole ketään muita. Ja sillä on tommonen ihan erilainen paikka. Mut toi oli tommonen. Jos tommosia tyyppiä kohtaan, niitten kanssa pystyy ehkä neuvottelemaan. Ei ole paikka, toi kävelee koko ajan edes takaisin, mutta ne kyläläiset tai tommoset, ne seisoo paikallaan jähmettyneenä ennen kuin aktivoituu. Sieltä päässä, kun aikana se puusto katoo siitä, niin me nähdään paremmin sinne sisään. Mutta joo, tää on taas hyvä tulos. Tämmöstä, että ei lovi tänään seikkailu sinne päin. 23.39 ja koneeksille meillä on siis 00.12 asti jatkuu tää video. Ja me tulee hyvää tästä tulosta taas, niin me mennään tänne. Kun mennään seuraava kerran joku muuhun suuntaan seikkailemaan. No niin, laitan nyt se ovi kiinni tästä. No niin, tämmöstä oli tänään täällä. Tuolla oli kuumottava päivä. Laitetaanko me tähän kohtaan nyt? Pimeys koittaa täällä. Painaa tänne. Tähän varmaan joku. No niin, tästä muuten puuttuu tuolta seinääkin vielä. Mä en tiedä, mulla ei ole varmaan niin paljon kiviä, että mä saan seinää tehtyä. No! Täytyy ajan myötä saada tää tämmöseks saada ja toi katto ja kaikki. Täytyy tää kokonaan yhdistää samaa valtavaksi halliksi. Sitten kun se on tommonen umpinainen, että täältä ei oikeesti tänne pääse kukaan sisään lentämään taivaalta. Ja sitten täällä on aika tietynlainen turva. Turva, aika hyvä halli tulee meille kyllä tästä ajan kanssa. No, lamppujakin olisi kiva olla enemmän, mutta ne vaatii. Mistä me saadaan? Niin, täältä. Täältäkö me saadaan valoja? Joo, täältä pystyis tekemään. Paljonko me tarvitaan niitä? Täällä olisi tämmösiä. Nää vaatis kiveä. 20, jos on noita. En tiedä, paljonkohan antais valoa tommonen. Onko se kauhean valotehoinen vai? Se on joku pieni tuikku, niin kyllä kaduttaa, kun maksaa 20. Tuommoista ei varmaan saa. Mitä 5 rallaa? Nyt se vaatii tämän tortsin, tämmösen toisenlaisen tortsin. Se ei ole tämmönen impressiotortsi, vaan se on semmonen tortsi. Toki vaatii varmaan semmosen siitä. Joo, tortsi. Mä en tiedä, miten me saatais sitä hiiltä. Pimeäs on ikävä olla, mutta saadaanko me tää tehtyä? Onko tää? Ei, tää on impressio tortsi. Mikähän se toinen tortsi, mistä sitä saa tehtyä? Onko se tää? Resipe tortsi. Joo, se vaatii koalia. Ikiltä on tosi koalia. Mä en tiedä, saisiko, onko mitään, miltä voi valmistaa koalia. Pystyykö tuossa masuunassa tekemään koalia? Onko siinä mahdollisuus tehdä koalia silloin? Onko siinä semmoista ominaisuutta, että siitä saisi tehtyä? Mä tuon siihen vaikka kuivaa puuta. Kokeillaan itse. En mä tiedä toimiiko tää, mutta kokeillaan tuommoisella kuivalla puulla tai tuoreella puulla. Saako siitä hiiltä masuunassa? Jos mä laitan tonne vaikka tohon noin, niin kuivan puun tänne. Ei. Se varmaan menee polttoaineeksi.
lopettakaa niin. Se lähti polttamaan sitä. Aika nopeat vauhtia. Jos mä laitan 60 tämmöstä, niin 5 minuutiksi. Mä laitan kuivaa puuta tähän. No ei se kyllä siitä paljon auta. Onko se saman verran, että onko se 3 sekuntia? Paljon se polttaa. Noin. Niinpä. No ei tiedä paljon, ei sitä hiiltä saanut. Ei siitä nyt pystynyt tekemään, pannaan ne 100 sinne. Noin. Ei se onnistu. Olisi ollut hyvä, niin onks poikia noin vähis. No, palataan noita. Vaikka tuonne. Niin. En tiedä millä sai hiiltä tehtyä. Pystyisikö puuhiiltä pysty suunnista tekemään? Ehkä sitä ei pysty sitten tekemään. Hiiltä ei löydä varmaan sitten, se on se kivihiiltä, jossa on maan uumeni, siellä on tosi kiva hakea sitä hiiltä sitten. Onhan niitä hiiviä jossain päiten, mutta ei siellä oikein kuita mennä hakemaan. Mitäs meillä on täällä muuta tavaraa? Noita on jo 8 noita. Saatiin 3 noita nahkoja lisää. Tää on kiveen varten täällä. Mitataan siinä vaikka puhuksi kiveen. Jaa. Kuivaa puuta, niin tietyllä tavalla se voisi olla parempi. Tavara tonne ja noi tonne ja noita tonne ja parkkia ja noin on. Saatiin mun 2 kappaletta noita lisää noita. 10. Paljon me tarvittais semmoseen tommoseen. Saaks mä muuten ne tästä tehtyä? Varmaan tästä pystytään ihan paljon tekemään. Tarvitaan toi. Tästä tämmöisestä pystytään tekemään. Ihan tommoseen tehdä. Täälläkö me saadaan tehtyä sitä? Tuolla. 20 tarvittaisiin. 20 kappaletta niitä tarvisi. Saa se tietysti sen hyenan tappamisesta saisi kyllä. Ei se menisi sinne hyenan ja tappaisi sen hyenan sieltä huipulta. Pois se iski sinne paase. Se on yksi vaihtoehto, meni sinne. Paljon se on kello? 2:45. Oh, päivä tulos. No, ei ole varmaan paloa enää tarvitse. Mentäs hyenaa kiusaamaan, sehän olisi yksi vaihtoehto. Mentäs tappamaan hyenä sieltä huipulta, jos meillä on vielä tuntunut tavaraa. Ja niin, mutta siitä tuli mieleen. Ja mennään tänne vasta. Mennäs noin vihat ottaa paistumaan. Aika nopeasti paistuu tässä. No niin, täällä yksi. No niin, aurinko paistaa. Voitais mennä testaamaan, saadaanko me hyönä tapettua. Se on kyllä riskaabeli pelihän se on, mutta jos me ihan kuitenkin mennään hyönän tappamiseen. Ei se mikään helppo homma ole kyllä. Joustan, että
näyttää tuolla vitoselta pääsee vielä. Toivoo hyvää onnea. Nuolet on aika vähistä tällä hetkellä. 3 nuolta jäljellä. Täytyis mun uhraa. Paljon me tarvitaan siihen. Paljon menee muuten nuolien tekemiseen. No ei oo noita nuolia. Noita nuolia. Niin. 10. Ai. No näit nuolia. Mites noi jo? No niitä. No noit nuolia. No näitä toisia nuolia nää. Ei varmaan saada yhtään. Sä mietit, että saa tappaa se lintu sieltä. Nyt toisia nuolia pystyttäis tekemään lisää, mutta... Mitäs mun tehty ottaa varmuuden vuoksi tätä asiaa? Javelini. Kumpi on parempi, se tonnepikki vai javelini? Javelini on jaottamäkä 16, tonnepikki on 15. Javelin ottaa varmuuden vastuun mukaan, koska jos mä menen sinne ja se kuluu toi ja mä en korjaa sitä, niin mun täytyy myöten saada ykkönen. Ottaa varmaan toi tota. Joo, ei se kai auta muu kuin. Mennä hakee kiviä tehdä ja mennään. Lähetään ottaa riskiä nyt 20 minuuttia aikaa. Mennäänkö me tuolta kautta ollenkaan? Mennäänkö me tästä kautta? Kiveä tuolta kautta ja... Toikin olisi tuolla. Minä olen kiviä hakkaamaan. Me tarvitaan paasia varmaan 2 ainakin tai 3 enemmän. Niin, mitä sporttikotka meinaa tehdä? Kiva saada sulta kuule sulat. Ei se on mahdollista. Tää täältä meitä. Mennään kattoo saataskumme se tapettua. Se on kyllä aika riskaalti, se tulee tääkin taas. Tuossa olisi laatikko, niin me voidaan me mennä tuolla laittaa. Niin voidaan me mennä laittaa nyt tuonne tietysti.
ehti niin paljon painoa ottaa. Riskaa peliä nyt lähtee tonne, mutta katsotaan nyt sitten. Mä sydän tossa matkalla ja toivon, ettei yö tukka. Mennään yrittää eliminoimaan se, eliminoimaan se ynnäs tänne. Tää noi tonne, kun mä noita haluan kantaa mukana. Pikkuja, en tiedä. Kiveä mä tarvii varmaan 100. En tiedä, tarvii sen varmaan. Täällä on Stone Beari. Stone Pike. Niin, no, voisin tehdä toisen todekkeen. Pystyisinkö mä tekemään tämmösen Stone Piken toisen tässä? Katsotaan yksi tommonen Stone Pike. Joo, toinen. Miten se jahtasi sen tohon? Mä se tonne. Pitäisikö se olla mukana tossa, että mulla olisi kaksi niitä sitten? Katsomaan, saanko mä sen tapettua. Mitä tuottaa kasista juttuja. Sitten täytyy ottaa ruokaa. Saakohan muuten tota... Sä pystytät muuten näitä kaloja muuten. Okei, hyvä homma. Mä voitais tota... jättää 25 kalaa tänne. Tai jos tulee nälkä, niin ei tuu sitten nälkä niin tänne. Lähetäänkö me nyt sitten sinne? Tää on riskaapeliä nyt, mutta meidän täytyy saada se tyyppi eliminoitua. Tässä meidän mennä, periaatteessa meidän pitäisi mennä tuolla talakautta. Tää talakautta, josta täältä näin. Täältä näin, nyt on saatu tuota tuo ykkönen käteen. Sattuksiu. Ei se sattu. Missä sä olis menet, että mennään? Tuossa on toi tyyppi. Täällä se on. Minä tänne kautta. Tuolla se kattelee. Ja sitten tänne nyt sieltä. Mä oikein tiedä, että mitä kautta mun pitäis mennä sitten. Tää tää rintees. Hyvälläkö se on? Mun tappelee. Mun pitää tohon huipulle laittaa se kivi sitten, kun mä tappanut se. Minä katsoo, mä menen tänne päälle seisomaan. Tuolla se seisoo. Onkohan tuolla vielä niitä toisia? Ei näytä olevan. Nyt pitää mennä tonne katsomaan. Pitää mennä tänne. Siellä on muita kuin tuo yksi. Joo, muut on hävinnyt. Toi pitää tappaa ja tohon panna kiviä. Sitten mä saan sen. Sit se ei hyökkää sieltä, jos mä menen siitä liian läheltä. Noista ei tarvii välittää. Mennään tota... asin tonne. Tullaan, kohta tapellaan kuukaa. Täytyy mennä tokkauttaa. Mun täytyy varmaan ottaa tosta. Nyt me kuule tapellaan. Nyt tulee kohta. Nyt on... jos mä tää kautta niin pääsen tänne. Nyt kuule tapella. Nyt sä tulet. Nyt.
kokemuksia mun kanssa. Näet. Missä se oli? Tässä jostain huipuu. Missä se oli? Mä en tiedä missä oli. Ainoti olet. Tuolla, jossain tuolla oli lisää mun mielestä, vai missä niitä oli lisää? Mä en tiedä yhtään. Pitäisikö me mennä tonne päin ja jos niitä tulee enemmän, mitä me sitten tehdään? Tuohan voi olla lisääkin niitä, mutta mä en näe vaan kaikkia. Tuolla on muuten kyllä. Pitäisikö me laittaa tonne? Mä en tiedä. No en mä tiedä tarvinko me nyt. Tässä ei oo se toinen paikka, ei enää ollu niin. Alright. Toivottavasti tonne ei enää tule. Tuolla on muuten aika kuivan näköinen paikka. Otan ton pää ja käteeni. Tonne ylös mä vitsis mennä. Mitähän tuo rintees on? Saisko noitten... Mitä vuolat on? Mä en nyt niin välitä tästä, vaikka täältä nää häviäis potrikkoa. Tonne kaiken vitsis lähtee. Mä ottein tohon rinteeseen laittas. Onko tuo mitään tuolla? Ne on petoja tuo päin. Mistä ne tulee jotain? Ei tule kävelemään. Tässä on kiviä. Tässä ei näyttäisi olevan. Mä hakkaa kiveä tosta. Mä hakkaan tosta kiveä. Pakko ne on muuta sen pois. Mä olen kiveä. Tonne tehdä kyllä joku tuki. No tää tonne päin tehtävä. No tuota ykkönen sojataan. Tänne. Tässä rinteessä pitäisi, jos ei se varmaan tonne asti hävitä sit, jos mä teen tähän joku. Mä teen tähän, tuolla joku tommonen hirvi. Alhana. Teen tähän näin pakoja. Missä saa? Tuolla on tommonen tumma hirvi, tommonen käyräsärvi hirvi. Okei, täällä on tämmösiä. Kaikkiahan mä en näe tonne rinteeseen. Kovan näköiset vuoret. Oh, se on alusous. En oo täälläkään ennen käynyt, mutta nää on hyviä tämmöset. Mikäs tuollakin on tasanne. On vähän pitkä matka tonne kotiin. Tuolla on se tukikohta jossain, mutta ne ei näykään, se on tuolla. Täytyisikö me tehdä tänne joku rinteeseen? Tässäkin voisi olla joku tukikohta, mistä me päästäisiin. Tästä on vähän vaikea kyllä mennä tonne. No, en tiedä. Meidän rinteisiin edetä täällä. Täältä ylhäältä näkee kyllä tonne. Mutta ehkä me mennään täältä pois. Saatiin nyt periaatteessa. No tää noit lihaa sitten, jos me tarvitaan. Täällä on antilooppeja. Näitäkin pystyy tappamaan noita antilooppeja. Mä en tiedä vittu, mutta tosta alta mennä kyllä. Tonki
mammutin puu pystyy hakkaamaan. Tää on vähän tämmöstä eliminoitu paikkoja. No, ei se nyt tarvi sinne. Tästä kiivetään ylös. Nyt ei varmaan kiveä ole enempää. Tää on meidän tämmönen, tehdään tähän tämmönen välietappi tukikohta. Ei tämän kaukana on, mutta tähänkin piti tehdä katolle tikkaa, että olisi voinut katella. Mikähän tuo musta on täällä? Mulla ei varmaan oo tänne kiveä niin paljon. Saanko mä tonne kattolevyjä yhtään lisää? Täällä on yhden. Auttaa se kattolevy tässä, mutta eihän se paljon auta. Oli mulla aikaa 8 minuuttia. Mä voisin mennä tosta hakemaan tietysti tosta alhaalta. Mä nyt pääsenkin, että onko mä kaupan puolelle. Täällä on aika pitkä pudotus. Pitkikin tosta hyppää alas. Vähän epäilen, että ei. Tuolta saa kiveä. Olla. Jos ei tuo mistään hyppää tuonne alhaalle, niin mä uskon, että se pystyy hyppäämään. Mä otan ton tehokkaammin vaan näissä hakkaamalla. Nyt on mun puuta. Nyt on 2. Mä voisin kyllä tehdä semmosen. Mä voisin mennä tekee semmosen. Mä otan täältä vähän puuta. Täällä on hyvä tulos taas. On tietysti tuollakin olla hyvä käyttöisiä. No, katsotaan, mä menen tonne. Täällä aikaa onneksi maailmasta 5 minuuttia ja mä ajattelin, jos me tehtäis tänne, niin tosta tohon puoleen voi tehdä muuten. Tohon vähän puoleen voitais tehdä. Tuo
oikein tiedä, pitäisikö me tehdä tää rappuset tähän. Tuohon ottaa tää pois tästä ja jää vaan tähän kohtaan asti tää. Tasanne tähän. Niin. Tuossa menee raput alas ja tähän voitais tietysti joku pilari. No, tähän asti kun me tehdään sitä. Mikä kun ilta laskee jo, että okei, että huvittaako sit tonne lähtee enää ulos, alas. Ulos, alas, tätä on aika loppua ja jos olet halunnut tonne, täällä ei varmaan ole kiveä. On toi kiveä. Mistä sitä löytyykin 100 kiveä näin kätevästi? Voitais panna tonne noin. Pannaas tota noin, niin tehdään sitä tapaa. Saadaan vähän, ei tää nyt paljonkaan, paljon tässä on kyllä. Vähän kapeen näköinen tuo reuna on kyllä. 7. Näistä toi olla semmoinen, että tää on oikein tiedä. Aika matalahan toi on kyllä toi. Mutta tonne päin ei voi tehdä enempää tota. Joo, mä voisin tota tähän puoleen. Tuosta sitten tikkaa niin kuin tuosta alas. Tuo seinä tonne päin tai tehdään tuohon tikkaan. Tähän voitaisiin tehdä 3 semmoiset. Ja on nyt varmaan enempää pystyt tekemään. Kiinni varmaan. Mitäs tuonne päin vielä, kun siitä saisi tuota yhden seinälevy tuonne. Mä saan yhden. Me jäädään tänne yöksi ja tuon pitäisi olla seinä vielä, ettei kuto tänne. Oho, täällä on muuten, me ei ole varmaan yhtään pannu tätä varmistettu tänne. Täällä. Joo, me jäädään tänne yöksi ja lopetetaan samaan tähän kohtaan, mitä yötä joudat aina olemaan. Tai siis jäädään tänne. Joo, eiköhän se ole tässä kohden se lopetuspaikka. Tämä on aika turvallinen paikka kuitenkin meillä.
opettaa. Seinät puuttuu vielä, että seinät ja kattoot saatais tähän semmoinen turva-alue, mutta nyt tässäkin pärjätään tässä näin. Näin. Tiukka paikka. Tämmönen Konanexille siis sitten 49. osa ja videon numero 1984 ja julkaisupäivä aikaisintaan 2. päivä helmikuuta ja Massika 61 kiittää jälleen seurasta ja näkemiin.